Miten Suomi pysyy kilpailukykyisenä ja pystyy tarjoamaan niin semmoisen ympäristön, missä halutaan perustaa uusia yrityksiä, jotka sitten taas johtaa, mm. johtaa siihen, että on työpaikkoja ja sillä tavalla pystytään rahoittamaan tätä hyvinvointivaltioa. Joka on niin kuin esimerkiksi Anu Vartas jälkeen, mä oon taas suuri fani. Mä oon vaan huolissani taas siitä, että miten tavallaan se rahoituspohja niin. sille pystytään takaamaan pitkäs, pitkällä aikavälillä. Kyllä. Ää, ettei, ettei, sitä aloita lipsua johonkin uusamallin suuntaan, minne mä en ainakaan todellakaan halua mennä. Ja tota, me ollaan live. Me ollaan, kamera joo, hyvä, kiitos. Live. Eli mun nimi on Isa Krautio, tämä on FutuCast. Mun vieressä, eten, edessä istuu Viljan von der Palen. William. mä istun. Terve. Kyllä. taas Tämä on ajankohtaisen jakson <laughs> ajankohta. On hyviä, tosi ammattimaisesti nämä meidän liveet. Mun mielestä meidän normaalit jaksot on aika hyviä. Ja sit, tai siis on nääkin. Mutta siis ne alut on aika hyviä, mutta näissä ne on aina, aina jotain Niin, mutta kun se on... Kun Joo, tää on niinku lähtölaskenta ja sitten tässä tehdään kaikkea etukäteen, mutta tota, sitten pitää aina odottaa, että tulee muutama live-katsoja niin kuin linjoille, että että et, tota, ja tässä otetaan. on mitään järkeä tässä livessä, koska liven tekeminen ilman katsojia, niin onko se edes live? Tämä on aika hyvä filosofinen keskustelu. Muuten. Kyllä. Vähän Kun kuin että puukaatu metsässä. muuten, jos puukaatuu metsässä ja kuka ei kuule sen ääntä, niin se äänen. Sä oot filosofi. Mun mielestä se ei tee ääntä, koska se ääni tulee. Fi siis. Filosofina mä sanon, että who cares? <laughs> Mun mielestä se on tosi mielenkiintoinen. <laughs> siis, no siis, joo, tää niinku, ni, tämä niinku fenomenologista ääntähän se tavallaan ei niinku, tota, tuota, jos kukaan ei ole niinku, kokemassa sitä, mutta sit niinku, äänen elementit hän niinku, tavallaan, niin nimenomaan. Niin, mutta onko se ääni ääni ennen kuin se aivot, no on se, mutta okei, mennään niin, jaksoon. Niin, mennään jaksoon, joo, joo. koska tämä, ei, tämä johtaa jo nimenomaan tähän. <laughs> ja sitten me niin sit onhan se ääni, on ääni. <laughs> sitten kysyn, että vau, wow, kuinka fiksua Joo, mutta siis kaikki kuutele, että tässä on filosofinen debatti käynnissä, joka nyt lopetetaan, koska nyt mennään ajankohtaisessa jaksoon. Ja Ajateltiin tällä kertaa puhua ajankohtaisista asioista. Nyt viime viikkoina on puhuttu joo. jostain, enemmän jostain teemasta. Se on ollut myös ihan hauskaa ja ihan hyvää palautetta, mm. mutta nyt on taas tapahtunut sen verran kaikkein mielenkiintoisessa maailmassa, että atletiin. nyt, että voitaisiin vaan keskustella. Joo. Tämä on vähän mulle sillä, kun mä en ehdi uutisia, niin sitten Issa kertoo, mitä maailmassa on tapahtunut, ja mä kommentoin. Niin okay. sulle näin. Mutta kyllä sä ehdotit, että sä tällä kertaa. Sä en mä, edunut, mä, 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 mä sen, en, mä sen, takia lukenut niitä. Mä Aa, ehdotin, okay, niin, niin. niin, kun sä oot näitä, jotka sä luet otsikoista ja päätät, mitä mieltä sä oot saat siitä. Joo, niin suoraan. Mä luen Su kaksi sanaa. <laughs> Mutta hei, sä otit esillä aika hyvä, mistä voitaisiin aloittaa, ja se on tämä öö, ehdotus kuuden tunnin työviikosta. Niin, sehän on ollut Koska nyt. sä oot yrittäjä, niin tota, sä, sulla on niinku semmoinen näkökulma tähän. Niin, ei, se, on, se on ollut mielenkiintoinen. Se, se, on, eli taustana on nyt öö, Sanna Marinin tullut niin kuin ehdotus, että, että aloitetaan, mä en tiedä niin kuin super paljon yksityiskohdista, mutta että, että, niin kuin puhutaan niin. kuuden päivän ää, tai kuuden, kuuden, tunnin työpäivästä samalla, samalla palkalla, jos mä käsitin oikein. Mm -hmm. Ja, ja tota, se on nyt herättänyt jonkinlaista aika paljon Joo. keskustelua, etenkin nyt yritysjohtajan keskuudessa. Sitten sama aika tuli eilen uutinen siitä, että UPM sulkee nyt viimeisen paperitehtaan Suomessa ja, ja siirtää tuotantoa. Ja, ja aika isot irtisanomiset siihen päälle jotenkin yhdistettynä siihen nyt sitten tämä keskustelu on vellomaan, mm. että et yritykset, yritykset on ahneita ja muuta vastaavaa tämmöistä keskustelua, mitä aika usein syntyy. Ja, ja tota, ehkä niin oma näkemys vaan tuohon on, on se, että se on, se on, tosi mielenkiintoinen ajatus alkaa puhumaan tämmöisestä asiasta, ylipäätään ehdottamaan tämmöistä asiaa, koska, koska totta kai tämä on ollut niin kuin asia, mistä on jo puhuttu vuosia, että, että niin kuin jossain vaiheessa ehkä pystytään, niin kuin, jos tuottavuus nousee ja, ja niin kuin kilpailukyky paranisi niin me pystytään myös samalla tai niin kuin vähemmällä työmäärällä pääsemään samaan tuottavuuteen, jolloin niin kuin periaatteessa palkkataso voisi olla hmm. suhteellisen samaa vähemmällä duunilla ja kaikki automatisointi ja, ja oman työn organisoiminen tehokkaammin johtaa siihen. Mutta jos sä niinku alat kategorisesti tekemään sitä kauttaaltaan mm. samaan aikaan, kun Suomi ottaa enemmän lainaa kuin periaatteessa niinku, no, pitkään aikaa tai ikinä, eli velkaantuu niinku koronan myötä niinku kaikki muutkin tosi kovaa vauhtia, ja sitten sulla on samaan aikaan niin, niin tota, UPM oli laskenut, en ole nyt tsekannut tätä, että pitääkö se paikkaansa, mutta en myöskään ole nähnyt, että kukaan olisi vielä kumonnut sitä väitettä ainakaan niinku laskelmilla, että Saksassa niinku, kolmen vuoden työläinen olisi 30 prosenttia halvempi kuin Suomessa jo valmiiksi. Niin, niin, ainakin se, mikä tosi ehdotus on pielessä, on se, että sä et ainakaan niin kategorisesti kautta voi jokaisella alalta lähteä niin tekemään semmoisia asioita, että et tota, jos sulla samaan aikaan niin kun yritysten tuottavuus laskee ja sitten kiristät verotusta ja sitten saatat lainaa, niin ei tarvitse olla kummonen taloustieteellä, että ymmärtää, että se on, niin ei ole välttämättä mm. tähän tilanteeseen ihan hirveän hyvä, hyvä ratkaisu. sä et osta näitä tutkimuksia siitä, että, että kuuden tunnin työpäivä voi erilailla organisoituna voi olla yhtä tuottava kuin kahdeksan tunnin? Sen mä ostan. Okay. Sitten mä, mä en Ö, vakuuttunut siitä, että osataanko me ihmiset vielä niin taas isossa niin mittakaavassa ja osaako yritykset organisoida työtään niin, että tämä onnistuisi isossa mittakaavassa. Mä, mä Joo. täysin vakuuttunut siitä, ää, niin kuin me viime viikon ajankohtaisessa jaksossa puhuttiin siitä, että ihmisillä ei ole kiire ja ehkä niin aika paljon voisi hakea tehokkuutta omaan, omaan työhönsä, niin, ää, niin se, pitää ihan, mä luulen, että se pitää paikkaansa, mutta mm. mä luulen, että, että meillä ei ole edellytyksiä siihen vielä, ja sitten tavallaan, jos sulla on kuuden tunnin työpäivä, niin mitä se tapahtuu, tuleeko se sama tehottomuus sitten vaan siihen lyhyempää työpäivää ja, ja sitten tulee niin. oikeasti niin kuin neljän tunnin työpäivä. Niin, Tavalla, tämä on se, niin se kysymys. Tästä on esimerkki. Siis Tanskassa on semmoinen, semmoinen, firma kuin IIH Nordic, tämmöinen softafirma, joka siis koko firmassa, se on siis suht iso keskikokoinen firma, niillä on kaikilla kuuden tunnin työpäivät ja tämmöinen niin vähän itseohjautuvampi aikataulu. Ja siis se toimii, se on aika mielenkiintoinen case study ylipäätään tämmöset, mm. että miten organisoida. Ja, ja se, se, siellä ei ole niin kuin, mitään tuottavuusongelmia melkein päinvastoin. Mm. Tota, oliko jopa niin, että niillä on neljän päivän työviikko tai jotain tämmöistä. Öö, Mutta kuitenkin, että on no, mullistettu tämä työviikon konsepti, yes. klassin työviikon konsepti. E, Mutta mut nimenomaan, ja sit, et, et, jos, mut, et, nyt kun mä heittän tämän elementin mukaan tämä keskustelu, niin sit on outoa myös, jos tämän tiedostaa, niin vaikka tämän tiedostaisi, niin että tätä ei ole jot, jollain tavalla otettu esille siinä ehdotuksessa tai siinä lakiehdotuksessa. ehdotuksessa, niin, että tämän pitäisi olla jollain tavalla kytköksissä siihen. Ei riitä vaan, että sitten lyhennetään, niin sitten oletetaan, että nyt kaikki niin, ja hyvin. Ja Mä, mä vieläkin ostan tuon argumentin. Ja, ja niin. firmakohtaisesti Brasiliassa on yksi iso iso firma, missä, missä niin kun on organisoitu työ esimerkiksi silleen, mm. että jos sä saat sun duunin valmiiksi tiistaina, joka on luvattu tehdä niin perjantaiksi, niin se johtaa silleen, että älkää niin kun soittako mulle ja pyytäkää lisää duunia, vaan pitäkää kolme päivää vapaata. Me ollaan niin budjetoitu tämä tai aikataulutettu tämä työtä menee tässä. Ja se on mm. sun oma ongelma tai se oma niin sulle hyvä juttu, jos sä oot nopeampi, vaan mm. se laatu pysyy. Joo. Ja tossa taas se toimii ja se firma on tosi menestynyt ja, ja näin. Mutta taas isossa mittakaavassa, niin. että aletaan niinku yhtäkkiä vaan tuomaan tämä etenkin johonkin tehdastyöhön tai muille aloille, missä se niinku vaan toimii, koska mm. se pitää olla linjastot käynnissä koko ajan. E siis niinku se maksaa, se, että jokaisen tunti, kun joku linjasto on suljettu jossain tehtaas, maksaa niinku älyttömiä määriä, koska tuottavuus heikkeneeksi. Niin... Niin. Ää, ja, ja niinku se, ei vaan, se ei vaan toimit kokonaisvaltaisena ratkaisuna ja sitten samaan aikaan, jos aletaan nyt puhua siitä, että lähdetään tosi paljon kiristämään verotusta, Joo. Niin, niin sulla on taas niin kuin se sama tilanne sitten, että, että, okay, että yritykset alkaa miettiä, että, että hei, jos mä joudun kilpailemaan globaalisti muita samalla toimijoita vastaan, joilla ei ole samanlaista esimerkiksi tuottavuuden laskua tai, tai, tai kil, kil, äh, kilpailukyvyn niin kuin rappeutumista verotuksen tai, mm. tai muun kautta, niin kyllä ne firmat sitten alkaa miettimään niin kuin esimerkiksi UPM, että, hei, että jotta me voidaan pärjää, koska niiden firmojen tarkoitus on sitten loppupeleissä kuitenkin säilyttää se isommassa työpaikkoja ja tuottaa, tuottaa jonkinlaista voittoa, jolla sitten voidaan investoida tulevaisuuteen niin, ja myös maksaa veroa. Pysyä organismina. Niin, niin. Et, et, niinku, ei se, eihän firmat tuota voittoa pelkästään niinku, omistajille. Se on osakeyhtiölaissa, totta kai se on tärkeä funktio, ja koska mm. siellä on joku investointi takana, se on otettu riskiä ilman sitä investointia niiltä omistajilta alun perinkään, niin ne firmat ei olisi olemassa niin tavallaan siinä on aika tärkeä funktio myös, että, et firmat saa tehdä voittoa. Mm. Ja sitten taas siitä voitosta firmat investoi ja mm. kehittää ja palkkaa ja maksaa veroja. Se on kuitenkin se, joka pitää talouden rattaat pyörimässä. Joo. Niin? Tämä, on, tämä, on, muuten, ei, ei välttämättä nyt tai miksei, mutta katsotaan, aihe, mistä voitaisiin puhua, koska tämä on, niin kuin, tämä jaa aika paljon niin kuin, niin kuin mielipiteitä myös tämä ajatus siitä, että, että että, että tämä shareholder value on niin iso ja niin vaikutusvaltainen tota, tekijä siitä, miten yh yritykset tota, tekevät toimintaansa. Että se on, niin kuin, et sillä, sillä tavalla, että, niin kuin, että kun puhutaan paljon siitä, että markkinatalous on tosi kuluttajavetosta, niin se onkin. Totta kai niin kuin, kyllä nämä niin kuin shareholderitkin haluaa, että yrityksiä niin kuin, rakennetaan kuluttajien äh, tota, mukaan. Mutta kuitenkin että se ohjautuvuus jollain tavalla ei määrity enää sen niinku, inkrementaalisen markkinasignaalin kautta, eli just tämän kuluttajakäyttäytymisen kautta, vaan siihen liittyy myös näitä, just että koska minä olen laittanut tähän näin mm. paljon massia, niin mä haluan tehdä näin ja näin ja näin. Niin, se on niin se tavallaan riski, riskisuhteessa sit voittoon, ja, ja, se on niin kuin, se on, ja se on ehkä isompi keskustelu, jota, vois, kutsua Joskus joku, joku vieraan kanssa, niin kuin, joku taloustieteilijä tai ylipäänsä, se voisi selittää, niin kuin, että miksi se on niin fundamentaalinen osa, ja miksi se on määritetty osakeyhtiön saakka, miksi niin. se on tärkeää, niin. miksi se ei ole mikään vaan semmoinen niin kuin asia, joka, joka, niin kuin, joka voisi vaan poistaa, koska se joku saa liikaa voittoa. Sitten varmaan on sellaisia tilanteita kanssa, missä niin kuin firmat ää, niin kuin priorisoi sitä voitonjakoa ehkä liikaa suhteessa sit sen firman pitkän aikavälin turvaamiseen tai sen työntekijän hyvinvoinnin äh, ehdoilla. Ja, mm. ja, tavallaan se on vaan huonoa yrittämistä ja huono, sehän ei ole fiksua, koska niin. tavallaan, jos tavallaan sur, jos omistat firma, joka on iso, joka tuottaa voittoa, niin se varmaan haluat että se jatkuu monta vuotta, joissa niin lyhyellä aikavälillä rappeutat sitä liikaa, niin sehän on niin kuin, se on tyhmää. Mutta siitä voitaisiin puhua. mutta mut, mut ylipäänsä se ehdotus on, on niin mielenkiintoinen kyllä mut, mun mielestä. Niin, tai siis niin, outo, just, niin, et, miksi nyt? Mik, niin, mik, miksi oli miks nyt? pakko niin just nyt tähän kaikkeen muuhun, koska... Et, et, Mun mielestä ajoitus on kyllä se, m, mä, mä, luulen, että tämä tulee herättää todella paljon antipatiaa ja, ja, keskustelua, ja mun mielestä se on niin täysin väärä aika alkaa puhua tämmöisestä asiasta tällä hetkellä. Niin. Mä, mikä on mä muuten luv... ihan niin kuin voidaan keskustella asiasta. Niin, ei, tämä, niin, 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 niin kunhan niin, tuottavuus niin, säilyy, niin en, en mä usko, että monen yrityksellä on ongelmaa maksaa samaa palkkaa samassa tuottavuudessa, vaikka se niin. tuntimäärä olisi. Sehän on se, niin kuin putin viime tavallaan. Niin. niin, sehän ei niin. haittaa, niin. mutta se kysymys on siitä, kun samaa samaan sit verotat sitä palkkaa kuitenkin kovemmin, niin. ja sitten verotat yrityksiin, mä en tiedä mitä verouudistuksia, nyt ollaan kaavaltunut puntiin, vaan verokiristyksistä, mikä ei nyt mitenkään yllättävää, koska Suomi on velkaantunut niin kovaan, niin kuin ollut tietyllä tapaa tietenkin pakko nyt, kun on ollut, tilanne on ollut mitä ollut. Mutta se kaikki niin kuin ajatus tähän aikaan, niin ehkä pitäisi, no, joku, joku tota liberaalimpi eh, ihminen varmaan ja, ja semmoinen niin kuin oikeistolainen väittäisi tähän nyt se, että, et, että, niin päinvastoin nyt pitäisi niin löytää verotuspohjaa ja, mm. ja niin kuin luoda edellytykset myös yrityksen palkata ja investoida ja niinku rakentaa innovaatioita ja esimerkiksi näitä mm. Antti jakso tulos pari viikon päässä, siellä on niinku lista asioista, mihin Suomi voisi investoida ja olla maailman johtavia, niin luoda edellytykset näille asioille niin. sen sijaan, että, että niinku rappeutetaan entisestään sitä ostovoimaa ja kilpailukykyä sellaisessa tilanteessa, missä nimenomaan tarvittaisiin positiivisuutta Juhu. ja niinku investointeja. Mutta anyway, se, se on se on pitkä keskustelu, mutta se on, se on jo hyvä. Se oli, se oli Kuta ihan mielellään että, tätä. Se oli mielenkiintoinen ajoitus, kyllä, luoda haluatko vähän, haluatko vähän purkaa sitä, että miten se kulurakenne sitten lähtisi muuttumaan siitä, että jos duunipäivässä tehtäisiin kuusi-tuntinen? Niin, kuusi tuntinen, niin ne... no siis tavallaan kyllähän se, se muuttuu, muuttuu siinä tapauksessa, jos tuottavuus laskee. Eli hmm. se, siis, niin kuin voidaan olettaa näin, että, että jos niin kuin ihmiset tekee pari tuntia vähemmän duunia päivässä, niin kyllä sen tulee laskea tuottavuutta. Ihan sama, niin mitä tutkimuksia nyt löytyy, hmm. niin ne on kuitenkin, ne on Mä en usko, että ne on niin kaiken kattavia ja niin isoja, että mm. ne pystyy niin varmuudella määrittämään, että mitään tuottavuuden laskua ei tapahdu missään. Jota. Ja tämä ongelma on nimenomaan se, että jos se olisi kauttaaltaan tai laajasti, niin, niin tavallaan sitten siinä on, siinä on ongelma siinä, että, että se ei toimi kaikkialla. Se voi toimia jossain tietyssä konsultti, konsulttifirmassa, markkinointifirmassa tai, tai siinä brasilialaisessa firmassa tai, tai monessakin yrityksessä varmaan mm. toimii, mutta se ehkä iso ongelma tässä, se koko ideaalinen ongelma tässä on se, että sen pitäisi olla paikallisesti sovittavissa. Eli jos yritys itse haluaa, että nyt me niin vähemmän, me saadaan sama tuottavuus, kun meillä on parempia järjestelmiä tai paremmin organisoitu työ tai me ollaan tehokkaampia mitä tahansa, niin sittenhän by all means, se olisi niin huikea juttu. Se firma saa varmaan paljon työntekijöitä, koska kuka nyt ei haluaisi mennä töihin paikkaan, missä on vähemmän duunia samalla liksalla. Se on niin kuin, se paperi paperilla ihan huikea idea, mm. mutta se jos se tulee niin valtiotasolta, ehdotuksena ja aletaan painaa sitä mm. käytäntöön, niin siitä niin kuin, Niin, niin, niin suunnittelua organisaation sisällä. Ja, ja, niin, ja kyllä niin kuin, firman pitää siitä pystyä päättämään. Niin. Ja sitten, jos siitä tulee niin iso asia ihmisille ja työntekijöille, että tämä on niin kuin, iso tärkeä asia, että sä et mene töihin enää minnekään, missä juttu joudut tekemään enemmän duunia, mm. niin sitten ne firmat kyllä on aika nopea huomaa varmaan, että siinä ei saa työntekijöitä, ja ne otetaan sitten miettiä uudestaan kaiken sillä että ne pystyy menemään siihen. Mä en itse usko, että, että työaika on niin kuin, kaikkein tärkein kriteeri, kauttaaltaan koko meidän työvoimassa. Hmm. Se on varmaan yksi tosi tärkeä asia. Ja, ja, on paljon ihmisiä, jotka varmaan tekisi vähemmän duunia samalla palkalla. Sitten myös ihmisiä, jotka ei välttämättä... Niin kuin, se ei ole se ykkösprioriteetti, vaan se on paljon muita juttuja, työn mielekkyys tai Jep. se yrityksen arvomaailma, yrityksen missio, kaikki muu, jolloin sä teet meillä vaikka kymmenen tuntia päivässä. Kyllä. Ja siis, niin, mielenkiintoista on, että mä en, ja tämä on pelkästään sitä, että mä en tiedä. Tämä ei, ei, ole siis niin kuin sinänsä kysymys. Tämä olisi että kiva, jos joku kertoisi. Mä en tiedä, mitä laki voi säätää. Tai että niin kuin missä se lukee, niin. että sä et saa tehdä enemmän, että jos mä oon siellä sitten kuusi tuntia ja kaksi minuuttia, niin onko mä niin kuka tai kukaan, kukaan, niin, rikollinen? Kai meillä on joku työaikalaki olemassa. Ja, niin se on olemassa, joo joo, ja, on, ja mutta sit, niin, sitä mut, kautta. Niin, mutta tosi, niin. Ja sitten no. sulla on niin AY-liikkeet ja liitot, jotka sitten osittain, niin kuin, jos kuulut liittoon, niin ne valvoo sitten totta kai työntekijöiden etuja, ja, ja mm. sitten pitää silmällä sitä, että ja tämä on se, mitä siis tässä, äh, niin kuin Mikko Kiesiläinen ja muut on tuonut esille, että, että tavallaan Just tää, että AY-liikkeellä on aika paljon valtaa ja, ja myös pystyy sekaantumaan aika paljon siihen yrityksen käytäntöön. Ja, ja se monessa tapauksessa myös estää yrityksiä palkkaamasta tai, tai niin kuin johtaa siihen, että sen sijaan, että vaikka väännettäisiin työaikaa tai sovittaisiin joku ratkaisu, niin pitää antaa suoraan potkut. Että et niin AY-liikkeen koko olemassaolon tarkoitus niin, niin välillä kumoutuu vaan sillä, että ne on niin jäädäpäisiä tai joustamattomia, että et, tota, niiden aika ja siitä ollaan nyt puhuttu jo niin monta vuotta, niin monet kansantaloustieteilijät ja tietenkin sitten Nalle Valrus ja mm. tämän tyyppiset ihmiset etunenässä on puhunut siitä, että, että niin AY-liikkeet on, on semmoinen asia nyt, mikä on ehkä vähän semmoinen niin kuin historian, historiallinen reliikki. Luuletko, että niiden au, aika on ohi-ohi vai että niiden pitäisi muuttua? Koska siis kyllä niin kuin, jollain tavalla on hyvä, että on ainakin mun mielestä on hyvä, että on joku niin kuin vastavoima, hmm. äh, joka niin kuin pitää, koska kun puhutaan näistä shareholder-jutuista ja kaikista näistä muista, niin ei ole mitenkään ennen niin ennenkuulumatonta, että tehtäisiin kompromisseja silleen, että tehdään äh, I guess, isompaa tiliä jonkun kehityksen kannalta, mikä on siis totta kai, yrityksen kannalta hyvä ehkä pitkästä tähtäimessä aina hyvä, mutta sitten, että sitä tehdään semmoisella hinnalla, että nyt että onko tämä vähän vähemmän, tuolle potkut tai tällä et, ja ja. Siinä kuitenkin sata ei mennä tämä työnsä. Ja, et, niin kuin on hyvä, että on olemassa myös jonkunnäköinen vastavoima. Niin on, Mutta Mut sen valtaa on, sen valta on niin kuin tavallaan täysin niin kuin poikkeuksellisen iso Suomessa. Se on ehkä se mm. keskustelu ollut, että niillä on niin paljon, ne pystyy niin paljon jarruttaa asioita ja on niitä esimerkkejä, mistä niin, kokonaisia on tehtaita on lakkautettu sen takia, koska Kyllä. Se siellä ei pystytty sopimaan lyhyimmistä työajoista kolmelle kuukaudelle. Joo mikä on niin täysin absurdi asia, koska niin kuin nimenomaan jos sä AY-liikessä ajat sun, työn, niin sun jäsenten parasta etua ja sitten se joudut niin sulkea tehtaan, kun siellä pystyt vastaan, niin. niin, miksi sä oot olemassa? Niin. Niin, mutta mä olen samaa mieltä, että, että kyllä niillä on varmaan oma funktionsa, niin. mutta se, se, valta pitäisi olla täysin erilaista ja, ja se, se, pitäisi olla enemmän niin kuin ehkä tämmöinen neuvova ja, ja myös niin kuin, totta kai valvova, mutta mut niin mm. se, pitäisi ehkä vähän muuttaa sitä, sitä tapaa, miten se toimii, koska niin. Tällä hetkellä se on, se on ihan fakta, että se, se valta on poikkeuksellisen kovaa Suomessa ja, oh. ja se on niin taas sitten, taas jos puhutaan kilpailukyvystä, miksi se on tärkeää, on, on tietenkin se, että yritykset pärjää maailmankilpailussa, globaalissa kilpailussa, joka sitten taas on Suomen etu. Et Su, Suomen niin etu on menestyvät yritykset, koska ne menestyvät yritykset maksaa paljon veroa totta kai, mutta on myös paljon työpaikkoja, jotka sitten taas luo joka sitten taas johtaa siihen, että yritykset ostaa yri, tai niin ihmiset ostaa yrityksiltä, niin kuin nähtiin mm. nyt koronassa. Et, et heti kun se ostovoima mm. alkaa rappeutumaan, niin yrityksiä alkaa kaatumaan. Mm. Ja, ja se ei ole hei, ongelma, että niin, se niin, niin omistajien niin. ongelma niin suoraan myöskään, vaan se on tietenkin kaikkien työntekijöiden ongelma myös. Kyllä. Ja se on ehkä se, mitä niin kuin, helposti siitä unohdetaan, että mitä väliä, jos yrityksiä menee kukkaan, että joku yrittäjä ei saa niin. voittoa. Mutta kun siellä voi olla satoja satoi työntekijöitä. Mm. ja joiden takia se yritys on myös olemassa, että et, tota, semmoisen tasapainon löytämistä. Joo, niin, tai siis se on just se, että, että moni ymmärtää myös tonkin, että, että, että kukaan niin kuin loppujen lopuksi pystyy se, niin kuin kehtaamaan myöntää tai olla myöntämättä sitä, että niin kuin, talous on jollain tavalla niin kuin, se moottori, joka pyörittää näitä rattaita, millä ylipäätään voidaan verottaa ja näin. Että, onko se olemassa yhtään ihmistä, joka niin kuin, kiistää tämän loppujen lopuksi, mutta se on just vaan, että niin kuin, ne, ne elementit tai on niin jonkunnäköinen niin tasapaino, mikä ei välttämättä ei ole mikään staattinen tasapaino, niin se pitäisi jollain tavalla, ole jatkuvasti löydettävissä, tai ainakin niin. sitä pitäisi etsiä. Se on ihan totta. Tuo oli tavallaan tosi tyhjä lause muuten, mä en sanonut mitään substantiivista tuossa äsken, mutta ehkä siis se on kuitenkin niinku, silleen totta, tai se pointti siinä, että et, et, et näiden vastavoimien olemassaolo ei niinku ole fundamentaalisesti huono asia, vaan se ei. on vain niinku yhteispeli-kysymys. Se, se on nimenomaan näin, ei, ei niitä tarvitse poistaa, ei siitä ole kyse, mm. mutta vaan just se, että miten, miten se olisi kaikkien etujen mukaista. Ja niin kuin lähinnä tässä ajetaan loppupeleissä kuitenkin vain Suomea etuun. Mm. miten Suomi pysyy kilpailukykyisenä ja pystyy tarjoamaan niin semmoisen ympäristön, missä halutaan perustaa uusia yrityksiä, jotka sitten taas johtaa, mm. johtaa siihen, että on työpaikkoja ja sillä tavalla pystytään rahoittamaan tätä hyvinvointivaltioa, joka on niin kuin esimerkiksi Anu Partas jälkeen, mä oon niin taas suuri fani, mutta mä oon vaan huolissani taas siitä, että miten tavallaan se rahoituspohja mm. sille pystytään takaamaan pitkäs, pitkällä aikavälillä. Kyllä että sitä aleta lipsua johonkin USA-mallin suuntaan, minne mä en ainakaan todellakaan halua mennä, koska niin. Suomi on niin kuin kivempi maa asua kuin jenkit niin, kuin niin on. joka päivä niin kuin vuodessa. Ja et niin kuin, että jollain tavalla myös sen, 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 että, että nämä talouden rattaat pyörii ja, tota, ja, tulee vero tulee hyvinvointivaltion ylläpitämiseen, niin sen sivutuotteena tulee isompia kartanoita ja enemmän mersuja, jotka saattaa ärsyttää ihmisiä, niin, mutta niin pitäisi deal with it jollain tavalla. Niin, ja niin kuin, se ei ole keneltäkään muut pois kuitenkaan niin suoranaan. suoranaisesti ilman, se, että jos niin tämän, tämän, ellei se ole. Niin, niin, ellei, se niin, suoraan niin, ole. Ja varmaan osissa tapauksissa se on, mutta se ei ole yksinkertainen yhtälö, ja se jos niin, katsotaan, niin, joku pah. valittaa siitä, että Jeff Bezos on maailman rikkaan mies, sillä on niin yli paljon rahaa, niin onkin. Mutta sitten loppupeleissä, kun katsoo Amazonin markkina-arvoa, niin, niin silloin itse, mitä 200 miljardia suunnilleen ja Amazonin markkina-arvo päälle, päälle biljoonan, mm. niin se on luonut niin kuin muille ihmisille niin kuin satoja, satoja, satoja miljardeja varallisuutta, ja sitten se on myös tarjonnut kymmeniä, kymmeniä, kymmeniä tuhansia työpaikkoja. Totta kai Amazon on tehnyt myös paljon pahaa siinä matkan niin, varrella, mutta niin, tuolla, se on niin si simppeli, että sä voit katsoa vain yhtä riviä ja olla sille, että toi on huono juttu. Niin. Koska siinä matkan varrella on tapahtunut niin paljon hyvää kanssa, että Amazon on kuitenkin niin kuin taloudellinen moottori, niin monelle ihmiselle, että et se ei niinku voi, mikä se nettosumma sitten on, niin pitää kutsua Annuniemen uudestaan tänne laskea se, että onko se ollut hyvä asia maailmalle vai ei, mutta kyllä me niinku ainakin uskallan lyödä vetoa, että tämä on ollut parempi asia maailma, kuin, on. Niin kuin, ja siis, jos se ei olisi ollut olemassa. Ja markkinatalouden sisällähän niin kuin, ei kukaan väittäisi, että Jeff Bezos on silleen, tai, tai niin kuin sanoit, voi väittää, että Jeff Bezos on niin kuin, tehnyt asioita, tai Amazon on joutunut asioihin niin kuin, tilanteisiin, missä, mitä niin kuin Jeff Bezos ei välttämättä henkilökohtaisesti hyväksyä, tai sitten niin kuin, you know, tehnyt myös pahoja asioita. Mm, kyllä, sure, niin okay, niistä voi myös keskustella, mutta oletetaan nyt vaikka, että Amazon on ollut ihan puhdas pulmonen läpi, niin kuin, uh, tota, läpi aikansa, ja Jeff Bezos on tehnyt kaikki, joka ikinen senttiä täysin tota, legitiimisti. Niin ootko sitä mieltä, että niin kuin mitä, sä, mitä, sä, näet semmoisen ajatuksen, että, että puhutaan siitä, rahan valtaa, tai että, että, niin kuin, että, jollain tavalla sulla on kun sulla on rahaa, niin sulla on vaikutusvaltaa. Ö, niin, tota, niin onko sulla myös mitään semmoista kattoa, että kuinka paljon vaikutusvaltaa, tai epä epädemokraattista vaikutusvaltaa yhdellä ihmisellä on? Tai voiko sitä edes kutsua epädemokraattiseksi vaikutusvallaksi, jos ihmiset on vaan niin kuin, ö, jos mä haluun, jos on hyvä palvelu, tai hyvä palvelu, ja sitten tekee vaan vielä ostaa Amazonista, koska se on hyvä palvelu. Ja sitten sen sivutuotteena sä rakennat tämän yhden ihmisen tota globaalia vaikutusvaltaa, Väh, koska ei harva ihminen antaa rahaa Amazonille, koska haluaa, että Jeff Bezos rikastuu. Mm. Ei, kun se on vaan hyvä palvelu. Hän, niin, on, kykenä, hän on tai kykenä, hän ja hänen tiimensä on luomaan jotain, joka tavallaan niin kuin, niin. Tuottaa tosi paljon lisäarvoa tähän maailmaan niin. Niin kuluttajille. Mutta onko se hyvä tai huono sivutuote, että et se muodostaa tämmöisiä niin ehkä kohta triljonäärejä? Niin, no siis vaikea sanoa. Mä, mä niin kuin yritän aina miettiä, että et, et sehän totta kai riippuu vähän, mitä ne käyttää sitä omaa valtaansa niin. tietenkin. Et jos kyllä. katsoo vaikka Bill, Gatesia, Bill Gates, niin se on niin niin poistanut paljon. Ja nyt kohta, niin malaria oli aika lähellä ennen mm -hmm. koronaa niin hei, mun mielestä saa tulla sata uutta Bill Gatesia, niin. jos ne niin tekee tämmöisiä asioita, jos sit Bill Gates haluaa asua jossain hienossa talossa samaan aikaan, niin be my guest, niin. etsä, kyllä se on sen ansainnut, että ei, ei se mut, ole... mut, sit, ja, se, ja tää, okei, mä, tata, tätä, mä en tavallaan saa edes sanoa, koska mä, mä totta kai mä saan sanoa, mutta niinku, mä, mä en, mä en, pysty asettaa itseäni niin paljon kuin Jeff Bezosin saappaisiin ja esittää, että mä olisin joku pyhä, niinku, pyhimys, mutta tota, mut, mut, jos sulla on noin paljon rahaa, niin heitä 30 miljardia vaikka johonkin. Sä et edes huomaa sitä loppujen lopuksi sit mm. jossain vaiheessa. Heitä 30 miljardia. Sä voit, mit, mitä kaikkea voisi korjata? Mutta kyllä ne, ne jatkuvasti tekee sitä kuitenkin. Mutta niin kun... mut, mut, jos katsoo sitä niin prosenttia, se oli sama kuin mä olisin heittänyt euron johonkin. Mm. Niin miksei jos sitten, niin koska puhutaan semmoisista summista yhdelle ihmiselle, mitkä kuitenkin, niin kuin, täs, se, se, skaala ei, se skaala ei ole tasapainoinen enää, kun puhutaan noin isoista summista. Niin, mutta se on niin kuin helppo... On, niin, niin mä, mä, en halua sanoa tätä, koska, ei, koska mä en halua sano, sanoa mutta sen rahoista. Tä, Tämmöistä sanotaan tosi paljon niin. koko ajan, että miksi ne ei vai Bernie Sanders koko ajan, pitää niin, tulla wealth tax ja niin. kaikilta poistaa rahaa. Se on vähän. Mutta, niin, niin, osittain tuon ongelma on se, että, että niin, se rahan mm. ei ole tilillä makaamassa niin. toimettomana. Kyllä. Se on kiinni Amazonin osakkeissa, Kyllä. Washington Postin osakkeissa, se, se rakentaa Kyllä. avaruusfirmaa. Ei se ole silleen, että Jeff Bezosilla on 30 miljardia on sille ylimäärästä, niin. ja sitten se vaan, niin kuin, hei mä voisin vähän tonne. <laughs> et ei se jo, toimisi jo. Niipa, silleen, niinpa, niinpa. se on niin ensimmäinen tavallaan harhaluulo. Ja mm. sitten tavallaan se, että mä luulen, että toi on vähän semmoinen helppo ansa mennä siihen, että, että jos vaan maailman niin rikkaimmat nytten heti tällä hetkellä rahoittaisi jonkun jutun, niin kaikki ratkaistaisi, tai niin, ratkaistaisi niin monta mm. ongelmaa mä, en, usko, että se on niin helppoa. Me luulen, että me ongelmat on rakenteellisia ja ne on, ne on semmoisia, jotka vaatii niin isompia muutoksia kuin jonkun tietynlainen rahasumma. Katsotaan, miten paljon hyvän tehdään koko ajan ja miten Joo. loppupeleissä kuitenkin niin tehottomasti saadaan tuloksia kyllä. aikaiseksi. Niin se, ei ole, se ei välttämättä ole se ratkaisu, että me rahoitetaan enemmän rahaa hyvän tekeväisyyteen, vaan me keksitään uusia tapoja tehdä hyvän Kyllä, Joo, no, tuo oli hyvin sanottu. Ja niin tavallaan sitä kautta niin sillä rahalla saa myös enemmän niin kuin tuottoa aikaiseksi, ja sitten kaikki nämä, niinku, melkein kaikki maailman rikkaimmat on mennyt tähän giving Pledgeen mukaan, missä ne antaa niinku, tosi suuren oma, osan omasta omaisuudesta niinku, tekeväisyyteen mm. Eikä niillä ole mitään pakkoa tehdä näin. Mutta ne kuitenkin tekee sen, koska totta kai kyllä nekin varmaan itse sitä mieltä, että ei nyt tarvi 190 miljardia, niinku, eikä niillä ole sitä niin. tilillä mutta totta kai ei kukaan tarvi sitä. Se on vaan summa siitä, että sä oot onnistunut niinku, eksponentiaalisen hyvin niin. tosi kauan. Ja näin on vain käynyt. Kyllä. Mutta mä en allekirjoita sitä, että ne on, on myös niitä varmaan. Niinku, tämmöisiä ilkeitä kapitalisteja, jotka vaan kerää kaikkien muiden kustannuksella itselleen ja sitten ne ostaa jahteja. Ja... Niin. <märittää> mutta, siis, se on niin. pieni osa ihmisistä, koska sitten suuri osa näistä, jotka on menestynyt, niin jakaa sitä ja sijoittaa firmoihin ja Ta siis luo mä... taas niinku, hyvää positiivista kierrettä uudestaan ja uudestaan. En mä usko, että se on vaan silleen, että sulla on yksi ihminen, joka on tommonen, yksi ihminen, joka on tommonen, se on, se on, se on niinku pahavi karikatyyri, vaan niin, jokaisessa ihmisessä on ihan äärettömästi eri puolia, jotka motivoi niitä eteenpäin. Ja totta kai sulla on niinku, päiviä, jolloin sä niinku omaa egoa puskevan minäs, esille semmoinen röyhkeen minä, joka mm -hmm. niin, tämä vaan saada tämä maaliin tänään. Mun pitää, nyt, mun, nyt mä en mieti ketään muuta, mä haluan tämän vaan maaliin, koska mä tiedän, että jos mä saatan maaliin, niin, niin tämä johtaa johonkin hyvään. Tämä, tämä johtaa johonkin, millä voi sitten tehdä hyvää. Et sit, jos mä oon vähän lempeämällä tullut joku toinen päivä, tai nyt mä tänään tai lukee jostain, nekin ihmisiä, lukee jostain uutisista jostain asiasta, ja se jollain tavalla ehkä sitten koskettaa tai, tai haluaa niin kuin tehdä siihen äh, tota, jonkun vaikutuksen, tai tota, halu, haluaa muuttaa jotain asiaa tai rahoittaa jotain asiaa, joku, täysin niin kuin hyvä ihmisyydestään, niin mm. ihmisillä on monta eri puolta, Kyllä. jotka motivoi niitä. Että ei, kaikki tämmöiset niin karikatyyrit, kenestä tahansa, on ihan väärin. Se on ihan totta. Mut mä luulen, että se on niin helppoa ansa mennä siihen, että jos me vaan nyt otettaisiin niin maailman menestyneimmiltä ihmisiltä tietty kasarahaa ja aloitaisiin jonnekin toisen puolelle maailmaa, niin kaikki mm. olisi hyvin. Se on yksinkertaista, vaan kyllä se, niin kuten Eskuvalto jokin sanonut, että, että se seuraavan kymmenen vuoden tavoite pitää olla se, että miten kasvatetaan koko niin kuin, talouskakkua, mm. ja saadaan, niin saadaan kasvavat taloudet kasvamaan nopeammin ja saadaan Afrikka ja, ja niin kuin Aasian maita mukaan mm. tähän niin kuin, moderniin maailmaan tietyllä tapaa. Mm. Ja sitä kautta syntyy hyvinvointia laajemmin ja syntyy myös enemmän yksilöitä, jotka ei ole jonkun tuen varassa, vaan ne nimenomaan pystyy itse tuottamaan lisäarvoa talouteen. Mm, jep, ja Silloin siitä tulee taas enemmän ja enemmän positiivinen kierre, joka sitten taas johtaa siihen, että pystyisi ottamaan yrityksiä ja näin. Sitä kyllä. kautta niin kun talous rakentuu. Ja siihen on koko meidän kaikki niin hyvinvoinnin kasvu, on perustunut tähän. Jep. Ja en näe mitään syytä, miksi se ei jatkossa perustuisi, jos samalla pystytään vähän korjaamaan. Niin kuin asioita, mitä ollaan rikottu tässä matkan varrella. Jep. Se on täysin keskustelu siitä, että mitä niin kuin kapitalismi on rikkunut matkan varrella. Tosi paljon asioita. Joo. Ja ja mua ja... ärsyttää se, että vasemmistolaiset ei yleensä pysty huomaamaan, niin on jotain, jokin näköinen epämukavuus ja vaikeus puhua siitä, miten niin kapitalismi toimii tai miten markkinatalous on ainakin viime vuosisadalla onnistunut todella hyvin niin kuin luomaan vaurautta moniin maihin. Niin. Ja nyt voi puhua, että, niin että mikä on kapitalismin rooli 2000, 2000 niin kuin tällä niin. vuosituhannella. Niin. Et, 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 mut, et niin kuin, et, ja sitten toisaalta kanssa niin oikeastaan Tota, tai monen oikeistolaisen tota, niin kuin haluttomuus keskustella siitä, miten tätä systeemiä pitäisi niin. innovoida. Ei se mikään täydellinen systeemi tietenkään niin. ole, mutta se on nyt se paras, mikä meillä tähän asti niin. keksitty. Sanotaan ja. vaan, että tälleen vaan se toimii, mutta niin niin, huono on vastaus mihin tahansa, se ei tarvitse toimia tolleen. Niin. Ta et, et, mut, et, niin, et. Että kyllä siinä on niin kuin kehittämisen yhteen. varaa, se on selvä, selvää, mutta, mutta ei se niin kuin, niin kuin itsessään ei sitä voi pitää millään niin kuin mä epäonnistuneena kokeiluna, ei, koska ei. kattokaa ympärillenne, mm. mutta mut se on mielenkiintoinen ja, ja ylipäätänsä tavallaan se, mikä, mikä tässä ehdotuksessa on myös pienessä, on osittain se, että luullaan, että, että pystytään niin kuin kiristämään esimerkiksi verotusta mm. jatkuvasti ilman mitään seuraamuksia, niin. Ei ymmärrä että tässä vaihtoehtoiskuustannusta, että jossain vaiheessa sulla on niin se efektiivinen veroaste, Sami Miettinen, se oli se, oliko se, mikä vitsi se termi oli, joku latif, mä en muista, mutta se oli joku semmoinen niin efektinen veroaste, jonka yli sä meet, niin sä joo. et saa enemmän niin kuin, vero, euroja Joo, kyllä. Ja se oli nyt joku la Ai, ä, ä, Lafferin käyrä, Laff, niin, ja, ja kyllä, sen joo, jälkeen joo. se ei niin enää, ja Suomi alkaa olla aika lähellä jo sitä. Hmm. Ja niin se ideaalinen veroaste olisi jossain siellä niin siinä. Mutta mut, tota, mutta siitäkään ei voi olla piittaamatta, mm. et, et se, se on tosi vaarallinen kanssa, että tota, jännä nähdä, miten se ehdotus lähtee nyt tuosta elämään ja kyllä. mitä ylipäätään se otetaan vastaan, mutta se ei ole niin kuin noin yksinkertainen ja muusta ainakin, niin se ajatus on niin kuin poikkeuksellisen huono. Et se keskustelu on kyllä mielenkiintoinen käydä tässä seuraavan vuosikymmenen aikana, jos tilanne tässä rauhoittuu, mutta mut tota, vähän jännään paikkaan Kyllä. kylläkin. Tässä piti, tämä piti olla lyhyt, <laughs> niin, lyhyt, lyhyt, <laughs> lyhyt, lyhyt tota, kommentti siihen, siihen, tota, äm, siihen ehdotukseen. Mutta Sitten tuli <laughs> Sitten mutta tämä oli hyvä. Käytiin tämmöinen niin kuin ympärikierros maailman ympäri. Oli, mikä, kuinka pitkä tämä jakso nyt on? Puoli tuntia. Melkein. Tässä oli en mä tiedä. näin torstaina näin kohtaisjakso. Mitä muuta on tapahtunut maailmassa? Kommentoidaanko nopeasti? No, koin, no, kommentoidaan nopeasti. Tämä, tota, siis Australiassa on nyt tota keissi, että lakiehdotus. En ole itse up katsonut, mitä updateja tästä voitaisiin itse asiassa katsoa nyt samalla, mutta siellä on tota, ö, ihan vaan liittyen jopa vähän niin kuin meihinkin tai vähän niin kuin meidän, tota, ö, meidän, tekemiseen, niin Australian valtio on ehdottanut tämmöistä lakia, missä Google ja Facebook muun muassa joutuisi maksamaan tämmöisille suurille tota, ö, uutis- mediafirmoille tota, rahaa siitä, että ne pitää niiden tota, uutisia, tai näyttää niiden uutisia, tota, saa näyttää niiden uutisia fiilillä. Eli feedillä, jos, niin kuin, että Facebookin fiilissä olisi joku hesarin uutinen, Noin. australialaisen hesarin uutinen, Tässä niin laittaa. Facebookin pitäisi maksaa siitä. Kyllä. Mutta tämä on aika jännä ehdotus, koska varmaan nykypäivänä aika suuri osa noiden mediafirmojen liikenteestä tulee nimenomaan Google ja Facebookin kautta, että miten, eikö se niin se riippuvaisuussuhde, riippuvaisuussuhde, menee oikeasti. Jep. Koska Google ja Facebook ei tarvi näitä yhtä samalla ei. tavalla, mutta mut tota, kai se argumentti sen taustalla on, tai, tai, tai siis mä luulen, että se lobbaustausta tämän asian takana on, on se, että, että sulla on Niinku perinteinen media, jota kuitenkin niinku siinä on, siinä on no siis sekä se, että siinä on totta kai varmaan suht iso taloudellinenkin isku, jos nämä kaikki laskisivat, niinku laskisi, mutta niinku demokratian kannalta. Sulla niinku puhutaan, niin totta kai puhutaan firmoista, mutta puhutaan kuitenkin instituutiosta, the fourth state, tai mikä se nyt on se termi jenkeissä, mitä käytetään siitä. Että, niinku tässä on ihan oikeasti kyseessä niin instituutiosta, eikä vaan niinku firmoista samalla tavalla kuin joku, joku, to, joku toinen. Vähän niin kuin me puhuttiin Anu Uubaudin kanssa ja siinä jaksossa, mikä ei ole vielä tullut ulos, mutta tulee kohta ulos. Niin tota, siinä on ehkä lobattu sitä, että okei, okay, pitää jeesaa. Et meillä menee huonosti niin markkinoilla, mutta koska meidän rooli jollain tavalla ylittää tämän niin markkinapelin jollain tavalla, me ollaan tärkeämpi kuin se tulos, mitä me tehdään, niin meitä pitää auttaa. Ja, ja, ja sitten, en mä tiedä, Mistä lähdetäänkö purkaa tätä jollain tavalla? Mä en ole, mä, m, m, vähän niin kuin rajoittunut tämä mun niin kuin ymmärrys tästä koko kuviosta, koska ei tiedä niitä yksityiskohtia, siis se niin kuin ovien takana tavallaan, mm. että se on aina tämmöistä pekulaatioa, niin. kun lukee artikkeli. Mutta mut tota, äh, niin ei, ei tee mun mielestä todellakaan hyvää, että pakotetaan äh, firmoja maksamaan rahaa tämmöisille... Tota, äh, mediajäteille sen sijaan, että niin kuin, tai, tai pienet, pienten kustannuksella samalla myös, vaikka mm. puhutaan myös instituutioissa, mä ymmärrän sen puolen, että niin kuin olisi, olisi, aika kamalaa, jos joku Hesari tai muut suomalaiset isot niin kuin mediat kaatuisi, ja sitten yhtäkkiä meillä semmoisessa maailmassa, missä ei ole edes niin kuin lähellekään semmoista, semmoista luotettavaa, stabiilia tahoa, johon... Niin miettikää, että kaikki uusista tulisi Fytycastista. <laughs> <laughs> Se olisi aika aika vaarallinen maailma. Tiiän, öö, miksi me alttiin tekemään tätä. No ei, totta, se olisi, <laughs> <laughs> ei, ei mutta siis tavallaan se on niin kuin jollain tavalla myös tämän point. Olisi kiva, että tässä tulisi semmoinen niin lähde. Sitten vaan meidän pitäisi ehkä olla vähän parempi. Mutta mehän koko ajan tullaan paremmiksi. Niin. Mutta toi, toi, on tosi mielenkiintoinen kuitenkin, Joo. koska eihän niillä ole mitään velvollisuutta tukea näitä medioita. Päinvastoin ne on ollut olemassa ihan niin kuin i mm -hmm. ja sitten taas samaan aikaan, niin, niin nimenomaan suurin osa, tai siis ne media, jätithän saa aika paljon jo korvausta näiltä mm. epäsuorasti, koska ne tuo paljon liikennettä, joka sitten taas mahdollistaa, että ne saa mainos tulee mm. niistä omista jutuista ja nämä isot mediajätit. Mun on aika jännä keskustelu, että kyllä joku nyt on taas silloin yöllä miettinyt vähän, että tämä on väärin aletaan, niin kuin, pitää hirveitä mellakkaa jostain asioista, joka sitten niin jälkisyynnissä tuntuu aika oudolta pakko sanoa, mm. että, et, niin mä en usko, että toi menee läpi tai ei, niin kuin Google ja Facebook ei tule suostuu tommosiin juttuihin. Tai siis mä oon tosi yllättynyt, jos Facebook yhtäkkiä alkaisi maksaa jollekin mediajätille siitä, että siinä on jotain. Ei, ei, ei se tapahtuu. Tätä on kuulemma siis kokeiltu jo Euroopassa. Mä en, mä en tiennyt näistä keisseistä tota, ainakaan näin laajasti. Ehkä mä olin siitä kuullut, koska tämmöistähän on ehdotettu ennenkin. Tämmöset, että internet-epätasapainosta on mm. puhunut paljon. Tämmöset, että, että kun eri asiat joutuu maksumuurien taakse, niin tota, ja sitten sit niinku tämmöistä niinku liikennettä aletaan reguloimaan tämmöisen niinku maksukyvykkyyden kautta, niin sit se, ei tee vaan, se ei tee hyvää näille ihmisille, vähän niin kuin meille, tämmöisille tota, independent voices, jotka tekee Little Grillimeisteri muovipussibudjetilla niin. tota podcasteja nettiin. Niin, niin Jep. Jotenkin ollaan myös puhuttu siitä, että on hyvä asia, tai on, on niin kuin mulla pelottava asia, siisti asia, hyvä asia, kaikki nämä, että, että inter, me eletään tämmöistä internetin villinlännen aikakautta, missä niin tämä on vielä tämmöistä vapaata, niin vapaata maata, missä, missä ihmiset tehdään tehdä ja sanoa vähän mitä lystää. Ja se on koko ajan, koko ajan menossa siihen suuntaan, että sitä reguloidaan enemmän ja enemmän ja enemmän. Ja mm. jotenkin optimistit haluaisi uskoa, että sitä reguloidaan hyvään, hyv hyvään suuntaan. ja mutta mä luulen että kun on mä oon kasvatettu tänkaan ja ainakin on mä oon iskostunut aika niin internetkulttuuri aika syvällä siinä kuka mä oon ja mitä musta on tullut ihmisenä niin, niin tuntuu varmaan aika haikealta ja niin kuin jollain tavalla aika karulta ottaa semmoinen reguloitu internet vastaan silloin, kun se tulee, jos se tulee ja Nein. miten ikinä se tuleekaan, vaikka se olisi hy loppujen lopuksi hyvä asia, Joo. Y niin kuin yhteiskunnat laajemmin, en tiedä. No pitää seurata, tämä voi olla mielenkiintoinen kuin semmoisia alkuaskeleita tässä, mutta tuota, Little Grillin liittyen vielä, niin <coughs> Fyttycast etsii tuota, yhteistyökumppaneita, eli jos olet firmassa, töissä, markkinoinnissa tai omistajana tai semmoisessa roolissa ylipäänsä, että ostat markkinointia ja kiinnostaa mainonta, niin, niin tuota, laittakaa meille Twitterissä, Instagramissa tai info.futukäs.com viestiä tai mennään nettisivuille katsoa, ketä meillä on ollut jo kumppaneina ja laittakaa sitä kautta, niin me mielellään jutellaan, mm. jutellaan siitä, että tavoitteena ehkä just yksi kevyt sponssi per jakso ää, ja, ja tota, silleen fiksuilla hinnoilla ää, ja, ja niin kun pääsee tavoittamaan mielenkiintoisen kohderyhmän, niin jos kuuntelet tätä ja, ja tuntuu siltä, että kiinnostaisi tämmöinen, niin laittakaa meille viestiä niin voidaan jutella ainakin asiasta lisää, niin niin tota, meillä on ollut hyviä yhteistyökumppaneita tähän asti ja ollut vähän tauolla tämä aktivoituminen tämän myynnin suhteen, mutta tota, nyt, nyt, on taas, into päällä ja aikaa vähän tehdä sitä, niin tosi mielellään tehdään. Ja, ja Kyllä. Taas on nyt tulossa tähän syksyllä ihan mielenkiintoisia sponsseja, mutta vielä mahtuu mukaan, niin Kyllä. laittakaa viesti. Kiitos. Ja muuten kiitos kaikille kuuntelijoille. Mutta pistää peukku ja tilataan. kanava. Nähdään. Kiva. Hyppä. Moi moi. moi, moi.